your map for new mission details. Siinä oikein töötti. Joo. Se on kyllä kestävä sohva. Olen jätkältä kattonut ihan vitun kauan, että mä vedän tossa yhtä taloa sohvalla maan tasalla. Use caution. It all comes down to this. Move it. Enemy infantry. Just näkyy varpaat sieltä kuormaa takaa. Mitä vittua? Et oo tosissaan. Tää on hauska peli. Vittu! Aina kun näkee redeploy näkee lodon, niin sinne menee aina vittu kulli pystyssä. Joka kerta ottaa perseeseen. Kimmona se ois kuollut. Älä nyt jää vittua ampumaan! Idiootti. Ei oo vittu todellista, se sai mut. No mitä vittu, ne ihan tuolla mapin reunassa makaa kaksi äijää. Golfi. Joo. Sinne menemme. Nopea peli. Putting the intel to work. Got ammo for you! No ammo for you! Tää lähtee kaikki saman yön. Mä tuun kyytiin tänään. Haluun. Ihan mietinyt Kimmo kahdesti. Mä tiedän, että tää on tänne yhtä Ottaa tulee tää kopperi. Puolivakseen tiili, full tiili. Tulee tänne päin. Ei, Miten tää kultainen lodo? ei mitään tietoa. Katsottiin tätä. Älä saatana. Miksi sä jäit siihen Minkä tei, vittu minkä tei! Ei vittu saatana, mä luulin et sä klässäät sen kopteri. Ei ollut tarkoitus. Mites se Kimmo tolleen kuoli? Oli kyllä Kimmo vähän omaa tyhmättämässä, että katottaa ja jäkäyttää tyyliin, kun on vihollisen syliin. Niin, kun mä luulin et sä klässäät sen koneen niin kuin sä aina teet. Heads up. Check your map for new mission Tornin details. päältä yksi pois. Tuu alas, varttiaikaa. Help is on the way, dear! Et kerkeä korttaa. Help is on the way! On the way! Hold on, Ei kerkeä. Ei! Pois se varjo! Vittu oli lähellä. Nyt oli lähellä. Vittu, me ollaan niin paskas paikkaa kuin ollaan ja Ei voi. olla. Minä riipmenttiin. Mene golfiin. Mennään next. Mä haluaisin mennä alueen ulkopuolelle. Okei. No mitä vittua? Jee! Ei. Yksi pois.
Ui vittu, mä olen yksi vitun vammanen saatana. Oh. Käyttää. Time ran out. Vaihdoin vittu Juoksee täällä puolella. vahingossa liila sniperi pois. Perset palaa. Pois. Oho! Light 'em up and stay. Tässähän ne. Ei. Miten? Ei hemmetti. Se on rosnoin. Makaa tossa aidan Oi. vieressä. Mihin sä ammut? Tuolla on. Vittu. Ei osu. Ei osu. Vie sen Ei vittu mobiilerin osu. voi nyt jonnekin. Vittu, missä toi oli? Aha. Kovaa! Vittu. Ui. Tässä lysyy hyvä vaiheessa. Se on lippaa siitä. Vittu, mitä? Ihan oikeesti. Vittu, jos mä ammuin jotain vittu. Nyt otti mikään tänään. Mitä vittu, mä osuin siihen ja se ei mitään tapahtunut. No hyvä, että on Vittu mun silleen, sormet kramppaa. tuleeko kakka housuun vai ei, niin se on hyvä tunne. Se on paras tunne. 38 metriä. Tässä näin, ihan takana. Vittu, kun ei näe saatana mitään. Miksi? Mä haluan koettaa pystyä ajamaan. heittämään vielä ajoneuvoa. Bye, have a beautiful time. Sieltä näin. 4 ei näköjään riittää. Mä ajattelin, että mä kokeillaan 12. That intel will have a better idea who these hostiles are. Work. Tuo pitää tehdä kyllä kimmolla nyt sieltä. Sille ei joutu sajata. Got the drive and data intact. Nice work. Ei kyllä uskalla Niin. jäädä tänne. Toi jäi. Orhi jäi sinne. Man down, man down. Let's go. Alright, support request is in progress. You stay put while I zero in on your location. Joo hei, kerro kaikille, Siinä että on. me ollaan täällä. Siinä oli pojaa. Mitä tää randomi tekee? Haloo, mitä vittua? Nyt löytyy C4. Otahan Tomi kantoon näin. Kaikki noin. Venä katsoo savu, älä mennä. Älä käy savu. Box out. Bye, have a beautiful Coming in time. fast. Watch your sector. Hirveä meteli nyt on Niin jo. Tomin mikistä kuuluu. Ihan vittu järkyttävää räpinää. Ei vittu, se on tässä sisällä. Niin on vittu. Mitä helvettiä? Ovella. Mitä vittua? Kämppiin Vittu kulmalla. Tuli sisälle. Vittu. Just kun sai omat paska aseet. peli vittu. Kopteri. Mä kuolin. Niin sä kuolit.
Tuli luotike sille ottaa. Jaha. Tuolta. Vittu! Ime persettä, saatana. Hyi imi. Jätkät käveli tuossa varmaan kameriitit vaan. Eikä se Sides been wiped kattonut. out. Don't get hung up on it. Haista paska. Mä en jaksa tätä peliä. Ei nyt vedetä rakekvittiä. Yksi pois. Ja vittu, just nyt se avatte oven sitten. Miten se tohon? Squad mate is standing by for redeployment. Bring him in. Miten se... Näyttäkin kun se tuli se oven läpi. Alright, the ISR just came in on enemy position. Se äijä, kenet se just äsken tapoi. Se tuli oven läpi. Incoming strike in your vicinity. Move. Katolla. Haista vittuu. Haista vittuu! Vittu 11 levelinen. Vittu mä potkin tuon telkkarin just paskas. Laittaaks joku teistä? Minä laitan. Se on suht lähelläkin tuo kultainen, mikä tuolla on. 350 metriä. Noniin. That one up. Pojat. Mitä kävi? Mä nakkelin naapeen. Joku räjäytti. Kun ei näe mitään, kun mua itkettää. Tää on liikuttavaa tietysti tavata kavereittikaan. Tuli vastaan tästä. Vittu kesti. Vittu. Ihan... Ai, vittu. Vittu. Siellä on vielä. Nyt on ton takana. Räkki. Enemmän kuin kaikki. Joku granaatti, eli se on siellä sisällä. Ei se Ois. tuli ulos siitä. No niin, bro. Heads up. Your grid's about to... Dronealla siinä. You're the last one standing. This is it. Tulee sinne lisää. Vittu. I got you! Tää oli kyllä ihan paska matska. Tää oli vähän rämpimistä. Hyvin vittu, että kertaisee paskalle tällä hetkellä. Sitä se keppiheppajumppa tekee. Vittu toi. Se oli neuvoa. Explosive ready! Explosive ready! Jumalta. Bye, have a beautiful time. Mitä vittua? Sinne lähti. Mitä vittu? Kuin vitusti sitä pitää ampua? Se on vitun paska peli. Nyt on parikin tiimi täällä. Vittu sai mut pois. Mitä vittua? Oi saatana. Halo? Kauan toi vittu seisoo mun vieressä? Cock and lock. You're heading back in. Ei sulla. Joo. Vittu. Cock and lock. You're heading back in. Vittu. Alright, you're good to go. Osso Get seuraava. back in. Se on sinne päin. Ei vittu, se on ihan vitun lovi. Kova. Pois. Hey, look at me! You stay with me! Half the fight's behind you. Thank you!
Mitä vittua? Koki. Nosi ladolla. Ei saatana. Joo, tästä tulee. Hyvä. That blaze is closing in. You don't have long to get clear. Come on! Nyt saa pärjätä yksin. Your location is heating up fast. You won't be safe there for long. Come on. Need smoke now. Stand by. Come on. Raketus heidi. This is the final push. No room for mistakes. Come on! Vittu morjes. Vittu, että mun sydän hakkaa paljon. Toi oli niinku vitun kova comeback sulta. Siinä trailerin takana. Miten vitussa? Se ottaa no tikkaat poiskin tosta vielä. This up. Omaa. Will be compromised by NXC. Taisko joku singolla ammuttu noita puita? Ei vitsi, se kiersi mun selkään. Vittu kyllä tää on niinku millä M2 ei siis... Vitut! Tuo on niin paskaa ase. Vittu monta siellä oli, voi jumalauta. Mission updates just came in. Haista paska. Ihme persettä. No spec Voiko tonne mennä vai missä oli? Siinä. Kimin luona. Olet se. Tuli kärää. You are mission complete. Good work. Whee! Mitä vittua sä just teit? Ei saatana. Mä lähden hiekkalaatikolle.